Keminmaan arkeologikerhon. Oskari Ollintervo on tullut tänne muinaiseen rantaväykkälään tutkimaan muinaisien rantaväykkälöiden asumistapoja. Tutkinta-ajankohdaksi arkeologi Ollintervo keksi... Onkimatoja! Hänen ajankohtansa on hieman väärä, nimittäin muinaiset väykkäläiset asuivat täällä kesäisin ja hän on paikalla täällä helmikuussa. Seuraamme mielenkiinnolla raporttia. Saadaan ensin tämä lumi pois, niin päästään oikeasti tonkimaan arkeologisia asioita. Jos saadaan vaikka viritettyä tuohon lähelle Lyneensiä, niin... Tiedätkö mitä? Tässä on! Vilton vittuu sitä! Miksi kontata, kun voit tulla kelkalla?